Herkkuhetki, valmis ruokatiskin salaatit ja lämpimien aterioiden maistuvat ruuat odottavat sinua Tampereen Sokosherkussa. Maistuisiko vaikkapa yrttipastakanasalaatti, jossa salaattipohja saa seurakseen yrttimarinoitua pastaa, broileria, mozzarella-palloja, rukolaa, aurinkokuivattuja tomaatteja sekä parmesaanilastuja? Hyvä salaatti on tehty tuoreista raaka-aineista ja valmistettu aina ammattitaidolla, makua koskaan unohtamatta. Sokosherkun kokki Sanna Koort määrittelee. Sokosherkun salaatit valmistetaan parhaista raaka-aineista oman keittiön ammattitaidolla, ja ammattisalaisuuksillakin tarjolla on jo ennestään suosittuja salaatteja, mutta uusiakin makuja voidaan toki toteuttaa asiakkaiden toiveita noudattaen, lupaavat Sokosherkun kokit. Salaatit voidaankin valmistaa hyvin monenlaisista raaka-aineista. Yrttitipastakanasalaatti on puolestaan hyvä esimerkki kokonaisuudesta, joka on jo ruoka sinänsä. Suosittuja uutuuksia ovat esimerkiksi härän pastramisalaatti ja lohikvinnasalaatti. Salaattitiskin ajankohtaiseen valikoimaan kuuluvat totta kai rosoli, italian salaatti, sienisalaatti, waldorfin salaatti ja fetamelonisalaatti. Valmisruokatiskin tuotteet tarjoavat lyhyen reitin herkulliseen ruokapöytään. Lämpimien ruokien valikoimaan taas kuuluvat esimerkiksi jauhelihapihvit, lihapullat, kaalikääryleet ja lohitäytteiset uuniperunat. Ja tietenkin meidän oma herkkuhetki perunamuusi Sanna Koort vinkkaa, valmisruokatiskin antimiin kuuluvat myös suositut kalatuotteet aina lohesta alkaen. Hyvän aterian kruunaa maistuva jälkiruoka. Valmisruokatiskissa tarjolla oleva omenakanelirahka esitellään myös Sokosherkun uudessa reseptivihossa. Kermainen rahka maustetaan sokerilla, kanelilla, omenakuutioilla ja omenasoseilla sekä koristellaan sitruunamelissalla. Tämä on tosi herkullinen ja raikas jälkiruoka, Sanna Koort suosittelee. Sokosherkun omassa keittiössä kehitetyissä ruuissa yhdistyvät ruoanlaiton ammattilaisten osaaminen ja asiakkaiden toiveet. Myös monenlaiset kastikkeet valmistetaan itse. Annika Sutinen iloitsee mahdollisuudesta kokkina toteuttaa valmisruokiin uusia makuja, joita asiakkaat voivat maistelemalla arvioida. Saamme päivittäin toiveita, joita pyrimme myös toteuttamaan. Esimerkiksi kasvisruokia kysellään paljon, mikä näkyykin lisääntyneenä valikoimana, kokki Annika Sutinen kertoo. Tässä kokin työssä onkin aivan loistavaa saada valmistaa erilaisia makuja ja päästä tarjoilemaan niitä myös asiakkaille, työtään arvostava kokki summaa. Uudesta reseptivihosta löytyy Sokosherkun oman keittiön salaisuuksia kokeiltavaksi kotikeittiössä, saat sen Sokosherkusta ja löydät myös osoitteesta keittokomero.fi. We'll be right back.